Pressiklubissa käsiteltiin 31. elokuuta etenkin Venäjän mediassa liikkuneita huhuja, joiden mukaan Helsingin yliopiston professori Teivo Teivainen olisi yrittänyt tunkeutua sisään Uspenskin katedraaliin pitääkseen siellä jonkinlaisen tukikonsertin Venäjällä tuomitulle Pussy Riot-ryhmälle. Laajalle levinneissä huhuissa väitettiin myös, että Teivaista uhkaa 2 vuoden vankeustuomio. Mikään näistä väitteistä ei pidä paikkaansa. Suomalaisaktivisti Juhan Beckman koki, että pressiklubin keskustelussa totuuden vastaisesti väitettiin hänen levittäneen harhaanjohtavia tietoja aiheesta. Tervetuloa pressiklubin nettiekstraan, Juhan Beckman. No, kiitos, hauska nähdä, Ruben. Hauska nähdä. Venäläisen uutistoimisto Interfaxin mukaan kerroit 6. elokuuta, että professori Teivo Teivainen on yrittänyt tunkeutua sisään Uspenskin katedraaliin toistaakseen siellä Pussy Riot-ryhmän kuuluisan konsertin. Mistä tämä tieto on peräisin? Suomalaisessa mediassa ei oltu puhuttu mitään Pussy Riot-tempauksen toistamisesta tai konsertista. No, Helsingin Sanomissahan kerrottiin 4.8. siitä, että Teivainen oli aikonut järjestää Uspenskin katedraalin sisällä tällaisen Pussy Riot-performanssin. Mielenilmauksen, ja olen keskustellut tästä asiasta myös Hesarin päätoimittajan kanssa, ja hän oli sitä mieltä, että se on oikea uutinen, ja siinähän sanottiin, että tarkoitus oli järjestää nimenomaan kirkon sisällä. Miten tätä eli tämä on lähtenyt, jos kiteytetään näin, niin sinun mielestäsi siis harhaan johtavat tiedot Venäjän mediassa ovat alun perin lähteneet Helsingin Sanomista? No, ensinnäkin minun mielestä siinä ei ole harhaan johtavia tietoja, vaan Helsingin Sanomissa kerrottiin, että Teivaisen tarkoituksena oli järjestää Uspenskin kirkon sisällä tällainen Pussy Riot-performanssi, jossa oli 2 naimioitunutta naista. Ja tämä kerrottiin Hesarissa, ja siellä oli sitten kuva myös tästä performanssista, sitten, joka jouduttiin järjestämään kirkon ulkopuolella. Miten sitten Venäjän media sitä on kuvittanut tätä asiaa, niin se ei ole niin kuin minun vastuulla. Interfaxin mukaan kerroit 15. päivä elokuuta, että Teivasta vastaan on nostettu rikosjuttu, joka menee seuraavaksi valtakunnan syyttäjän harkintaan. Mistä tämä tieto oli peräisin? No, ensinnäkin tässä nyt ilmeisesti niin kuin näitä venäläisiä uutisia suomennetaan nyt sitten miten sattuu, että tuollaista uutista en ole nähnyt siellä, ja muutenkin voisin sanoa, että näistä Venäjän median kirjoituksista niin ei kyllä niin kuin kovin täsmällistä tietoa tunnu olevan, että niitä ei osata joko lukea tai sitten ei osata niin kuin tulkita oikein. Että tässä oli kysymys siitä, että minä ja eräät muut ihmiset niin päätti tehdä rikosilmoituksen poliisiin tästä Teivaisen tempauksesta ja pyytää poliisia selvittämään, että mikä on niin kuin poliisin kanta tähän toimintaan ja tähän performanssiin. Ja siitä on sitten saatu poliisireaktio. Ja näissä asioissahan valtakunnan syyttäjä kai on se, joka myös niitä selvittää. Ja tässä tapauksessa poliisi olisi periaatteessa voinut antaa sen valtakunnan syyttäjän arvioitavaksi, mutta näinhän ei käynyt, että tästä käy tästä Interfaxin uutisesta aivan selvästi ilmi, että sinä olisit sanonut heille, tiedottanut heille, että tämä on mennyt valtakunnan syyttäjän harkintaan. Tämä ihan ei se niin ollut, eihän kukaan sitä voi noin ajatella, jos ilmoitetaan poliisille joku asia, niin eihän sitä heti laiteta syyteharkintaa tai syytteeseen, vaan se ensin selvitetään, ja tässä tapauksessa oli lausunut siitä, että asiasta oli syytä ilmoittaa poliisille, ja tässä on mahdollisesti kysymyksessä 2 rikosta. No, poliisi päätti 31. elokuuta
ettei sinun tekemäsi tutkintapyynnön pohjalta ryhdytä kerta kaikkiaan minkäänlaisiin toimiin. Syyskuun 5. päivänä kirjoitit Helsingin Sanomissa poliisin todenneen tutkinnassa, että Teivainen on saattanut loukata ortodoksien tunteita. Niin. Minulla on täällä tämä poliisin asiakirja. Niin on minullakin. Ja hyvä, meillä on molemmilla tämä. Ja tässä ei sanota niin. Kyllä tässä sanotaan. Tämä, täällä tässä sanotaan seuraavasti. Vaikka lausumat joltain osin olisi koettu loukkaaviksi joidenkin ortodoksien piirissä, jää tunnusmerkistössä edellytetty loukkaamistarkoitus täyttämättä. Siis viitataan yleisesti mahdollisuuteen, että no, joku tässä, olisi loukkaantunut. No, minun mielestäni tässä sanotaan, että vaikka lausumat joiltain osin olisi koettu loukkaaviksi joidenkin ortodoksien piirissä, eli tässä selvästi jätetään mahdollisuus tähän loukkaavuuteen auki. Tässä ei mitenkään, tässä todetaan siis, että jotkut uskovaiset ortodoksit ovat saattaneet tästä loukkaantua, ja nythän on ihan selvää, että tämähän on Venäjällä loukannut valtavasti ihmisiä. Siis tämä Teivaisen toimintahan on ihan niin kuin uskomattoman röyhkeetä, että hän on kehdannut mennä sinne kirkolle. Juhan Beckman, sinunkin puheesi saattavat potentiaalisesti loukata joitain ihmisiä. No, ei nyt mennä siihen. Puhutaan tästä Teivaisesta tällä kertaa sitten. No hyvä, puhutaan tästä keissistä vielä. Kun sinä syyskuun sitten 3. päivänä, siis monta päivää sen jälkeen, kun poliisi oli tehnyt päätöksen, että ei mitään rikosta ole syytä epäillä Teivaisen kohdalla, eikä mitään tutkintaa aloiteta, niin sinä kerroit venäläisen Venäjän ääniradion mukaan, että poliisi tutkii rikosta Teivaisen tapauksessa. Mistä tämä tieto nyt rikostutkinnasta oli sitten peräisin, kun tämä keissi oli aivan selvä ja sitten syyskuun 3. päivänä sinä sanot Venäjän ääniradiossa, että poliisi tutkii rikosta edelleen. No, se on ilmeisesti joku vanha tieto, tai en vastaa siitä, en ole nähnyt sitä juttua, mikä se on, mutta tämähän on ihan selvä asia, että tässä 3.9. on tämä tutkinta päätetty. Niin kuin tässä poliisin päätöksessä lukee. Täällä on muuten tämä Venäjän ääni, itse asiassa lausunto, Venäjän äänen raportti sinulle venäjäksi, jos haluat sen, ole hyvä. Siis sinun mielestäsi tässä on kysymys pelkästään väärinymmärryksestä. No tässä lukee siis ihan niin kuin on oikein ollut. Tässä lukee venäjäksi siis, että Beckman muistutti, että professorin tai Teivaisen tämän performanssin mielenilmauksen jälkeen poliisi tutki asiaa ja lisäksi sitten totesi, että Teivainen on saattanut loukata joidenkin uskovaisten tunteita. Että sehän on se tulkinta, mikä meillä on nyt tästä poliisin päätöksestä. Teivaisella on tietysti oma tulkinta ja hän painottaa nyt sitä, mitä tässä muuten lukee, mutta tässä on. Mutta ei Venäjän ääni niin ole kirjoittanut kuin sinä äsken sanoit. Venäjän ääni on kirjoittanut, että ihan oikein. Mutta väität siis, että kaikki perustuu tässä tapauksessa käännösvirheisiin? No tässä, no ton paperin osalta perustuu käännösvirheisiin. Mä haluaisin niin kuin yleisemmin ottaa nyt sanoa sen, että tässä on hirveän suuri tällainen niin kuin väärinymmärryksen muuri, että näitä Venäjän uutisia nyt sitten niistä ollaan hirveän kiinnostuneita Suomessa. Ja niitä halutaan niin kuin selvittää ja lukea, ja harva niitä osaa lukea kunnolla, puhumattakaan siitä, että olisi semmoista laajempaa medialukutaitoa. Kysyn tähän loppuun, Juhan Beckman, sinulta, että kun monet kysyvät, että mikä sinun motiivisi kaikessa tässä toiminnassa on? Siis tässä esimerkiksi Teivaisen tapauksessa ja yleensä tässä Venäjän ja Suomen suhteiden, miten sanoisin, hämmentämisessä jotkut sanovat. Mikä sinun motiivisi? No siis Venäjän ja Suomen suhteessa on alkanut nyt uusi aika, johon kuuluu tämmöinen avoin dialogi, avoin vuoropuhelu kaikista aiheista. Ja omalta osaltani minä edistän sitä avointa vuoropuhelua. Mutta mitä tulee Teivaisen tapaukseen, niin kyllä täytyy tunnustaa, että Teivaisen tapauksessa tarkoitus oli antaa hänelle tällainen maailmanpolitiikan oppitunti. Et kyllä hän on varmaan nyt viisastunut tästä, uskoisin.